pelaajia tässä kentällä, kentillä tämän päivän aikana on noin 1000. Eli aika isosta lapsimäärästä puhutaan. Vuosittain lapsia pyörii semmoinen 15 000 joku vuosi, parhaimmillaan oltu ehkä 18 huonommillaan tai hiljaisimpana vuosina siellä 13-18 000, mutta siinä haarukas pyörii lasten määrä. Tapahtumia vuosittain olisiko ollut 40 plus miinus molempiin suuntiin. Se vähän riippuu aktiivisuudesta, että joku vuosi joku seuraa järjestää, joku voisi järjestää useamman tapahtuman sama seuraan, niin se vaihtelee. Järjestäviä seuroja on reilu 20 kuitenkin, hyvä määrä laajaa skaalaa koko piirialueelta. Porvoosta Hankoon asti aina järjestyy tapahtumia. Että luokkia on täällä, on mitä monta luokkaa ja niitä on satoja luokkia, satoja kouluja. Satoja opettajia, tuhansia opettajia jopa. Että aika paljon, jos miettii, että 18 000 lasta ja meillä on lisenssipelaajia 30 000, niin siinä on aika monta pelaajaa, jotka ei ole lisenssipelaajia. Et potentiaalihan on hirveä näissä tapahtumissa. Voittaa aina, se vielä siirryt paina. Ha! Tämä on laajentunut koko aika. Viime vuosi taisi olla kaikista isoin. Viime vuonna oli muistaakseni 72 joukkuetta. Tänä vuonna mukana 65. Ja pelaajia tässä kentillä tämän päivän aikana on noin 1000. Eli aika isosta lapsimäärästä puhutaan. Se on se fiilis, että ei tuossa tarvitse kuin katsoa tuonne taakse ja katsoa noiden lasten iloisia naamoja. Niin kyllä se on se, mikä varmaan niin kuin itsellekin on ollut se tärkein syy, minkä takia tämä koko ajan, joka vuosi aina jaksanut uudestaan järjestää. Ja se palaute, mikä on tullut myöskin näiden turnausten jälkeen, että palaute on ollut pelkästään positiivista, että en oikeastaan koskaan mitään negatiivista saanut. Opettajat on suhtautunut äärimmäisen hyvin, että kyllä ne sitä odottaa. Ja yleensä jo tuossa alkukeväästä ruvetaan kyselemään, että milloin se tämän vuoden koulufutisturnaus on. Kyllä se on semmoinen odotettu tapahtuma sekä oppilaille että opettajille.